Ei oo. Tänään tultiin kirsikkapalveluille kattoo kehokoostumus. Pari päivää sitten alkoi dieetti. Katsotaan kuinka paljon rasvaa, kuinka paljon rasvaa pois. Ja sitten tullaan myöhemmin katsoa, että kuinka paljon rasvaa on saatu pois. Pysy paikallasi, äläkä taitu kahvoihin. Syötä henkilökohtaiset tietosi ja paina Enter. Painon mittaus on valmis. Mä meinasin, että mä olin tiputtanut painoa 20 kiloa. No älä nyt kuitenkaan lähde sillinjalla. Joo. Et nyt niin kyllä se on varmaan lähemmäs ehkä sitä 8. Jos tämmöisen niin hinta sanoit, että semmoiselle vesiupotusjutulle, semmoiselle niin monipuoliselle, mikä voisi ehkä jollain tapaa vähän parempi, niin se olisi jossain 300. Mutta missä tämmöisten hinnat menee? No mulla on ollut se 30 €. Joo, eli siis silleen todella helposti saatavissa. Kiitos oikein paljon. Kiitos. Nähdään taas. Nähdään.